Here we go. Joo, täällä on aika kova sälli. Jääpä kuumana. Oikeesti, kun sä sanoit, että lähdetään reissuun, niin mä ajattelin kyllä jotain ihan muuta, mutta mä tarvitsin kyllä oikeesti naisten huonetta. Ei Tipa, sä voit käydä tuolla pyykköpissalla. Mä katselen. Lyök! Älä sano sitä sanaa, lyök! Oikeesti mä... Voi ei. Vetäytyyköhän pissa takaisin kehoon? Mä voin näyttää sulle mun aikamoinen lataus. Okei, eli... Moi hyi yök, no mä kokeilen. Hyvä. Nyt me voidaan pyrkiä tänne meidän yhteiseen makuupussiin. Eikö sä nyt tajua? Okei. Et mä oon tullut hakemaan täältä retkeltä. Mä oon ainoastaan piparia sultaan. Okei. Siis oikeesti. Oisit heti sanonut. Siis mä en kato joskus näitä mun blondivaiheita, niin mä en tajunnut mitä sä halusit. Mä mietin, että mitä sä siinä oikeesti siis kyhjätät, mutta sä halusit piparia. Mä en voi enää ottaa, kun mulla on tullut jo ainakin 10 kiloa liikaa. Okei. Here we go.